tuolla niinku istuu joku jäbä mun fillarin kanssa. Siinä on finkku pystyssä, en tiedä. Mennään yhteen isoa aiheeseen. Fillari Pro gillaa, milloin gillaa? Kuinka paljon niitä kommentteja on tullut? Ja jos sanottaisiin 10 000, niin se ei varmaan menisi kauhean kauas siitä totuudesta. Musta vähän tuntuu. Se olisi tänään treenipäivä ja treenipäivä on myös tän podcastin nimi. Voidaanko sanoa, että tämä on podcasti? Ehkä. Saa nähdä, tulevaisuus näyttää, että mitä tämä tulee pitää sisällään, mutta joka tapauksessa tämä on nyt ensimmäinen jakso tällaista hyvin, sanotaanko, spontaanisesti tulevaa höpinää, joka tapahtuu nyt täällä Fudis-kentällä. Tänään treenipäivä on siis kyseessä ihan siinäkin mielessä, eli sanon varsinaisessa merkityksessä. Kävin vetää tuossa itse asiassa toisella kentällä tässä ihan vieressä, pikku tuommoisen vetelytreeni. Ajattelin hakea vähän semmoisia kierteisiä vapareita suht läheltä. Tuossa tulikin yksi semmoinen aika hyvä muutaman vedon runi. Hyvin osu tänään. Sitten sinne tuli koululaisia. Se oli kauhean melu muutenkin siinä kentällä. Mä ajattelin, että tuun höpisee tähän viereen. Treenipäivä podcastin idea on se, että pelaat sä sit fudista, lätkää, korista, mitä tahansa, käyt lenkillä, salilla. Sä voit kuunnella näitä joko siinä menossa sinne treeneihin tai treenin aikana, jos pystyy, tai treenin jälkeen, tai sitten ihan vaikka vapaa-päivänä, lepopäivänä, milloin tahansa, mutta treeniaiheesta settiä kuitenkin, jos tarkoitus höpistä itse yksin täällä kentällä jossain muualla, myös mahdollisesti vieraiden kanssa, tai se olisi idea, ja voi olla myös muitakin kuin ehkä niitä totuttui mun kanavalla totuttui henkilöitä, futareita ja siihen liittyviä henkilöitä, eli otan myös sitten aiheehdotuksia ja vierasehdotuksia vastaan. Mutta siitä on hetki, nyt kun on tänne tubeen mitään videopätkää tullut, varmaan semmoinen muutama kuukautta, ja aina välillähän mulla on tullut niitä semmosia pidempiä taukoja tässä vuosien mittaan. Mä oon tosi kauan tehnyt videoita, eli mä oon ihan, no ensimmäistä joukossa, ainakin jos miettii semmosia, jotka edelleen tänä päivänäkin tekee. Mä oon siis vuoden 2010 lopussa perustanut tämän Ilari Pro YouTube-kanavan ja sieltä lähtenyt sit hommaa kehittämään. Silloinhan totta kai se on ollut ihan vaan harrastelua ja siis ihan semmoista kokeilua hyvin erilaista kuin tänä päivänä. Muutenkin YouTube ja kaikki on ollut hyvin erilaisia. Mutta sieltä se homma lähti. Mutta siitäkin syystä, että mä oon niin pitkään tehnyt, niin välillä joutuu hakemaan semmoista ehkä merkitystä siihen tekemiseen. Ja vaikka tämä kaikki, mitä Ilari Pro nimen alla mä tänä päivänä teenkin ja on vuosi jo tehnyt työkseni, nimenomaan se on mulle työtä. Mutta kuitenkin, koska tämä on lähtökohtaisesti, voi olla aika mukavaa puuhaa ja niin sen pitäisikin olla, koska jos se on mulle semmoista pakkopullaa tai jotenkin silleen ärsyttävää se tekeminen millä tahansa tavalla, niin mä uskon, että se myös näkyy sit siellä toisella puolella, kun te katsotte niitä sisältöjä, joten mä koitan pitää se myös itselläni mielekkäänä ja mulle se mielekkyys tulee suurelta osin siitä merkityksestä. Se voi olla merkityksellistä se tekeminen ja se lopputuote eli se video mulle itselle, mutta se on myös mulle tärkeää, että se olisi jossain määrin merkityksellistä myös sulle katsojalle. Eli sä voit joko oppia siitä jotain. Aina ei tarvitse tietenkään olla mitään kovin opettavaista, ei semmoista jaksa aina katsoa, että se voi myös olla viihdyttävää, jotain viihteellistä. Mutta usein se kuitenkin mun tapauksessa liittyy siihen, tai se merkityksellisyys liittyy siihen oppimiseen. Mä voin jotenkin inspiroida, opettaa jotain tai motivoida treenaamaan tai mitä tahansa. Mutta mäkin oon tehnyt niitä videoita, kuten sanottu, niin paljon, että helposti siinä tulee vähän semmoinen, että joo, mä voisin tehdä tätä samaa treenivideo, jatkaa sitä, toistaa sitä vaikka kuin paljon, joka viikko tehdä samantyylistä matskua, mutta sitten mä en välttämättä itsekään saa siitä semmosia kiksejä, koska se on niin kuin aina se sama homma. Eli musta tuntuu, että mä oon tässä vuosien mittaan, mikä pitääkin paikkansa, että mä oon tehnyt tosi paljon. Eli mä oon tehnyt niitä siistejä vetoja, kuvannut niitä, tehnyt niistä videoita, kikkoja, kaikkea tällaista, mutta mä koen ehkä, että tässä kun on tullut ikää, niin mä haluaisin myös enemmän sanoa asioita. Jos ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Onhan totta kai, ei ole mikä Chaplini vai mikä tää on. Ei ole ollut mykkävideoita, että kyllä niillä on puhuttu, en mä sitä meinaan, mutta kuitenkin mä koen, että mulla on asioihin sanottavaa ja mua kiinnostaa myös monet asiat, jos tekisi mieli ottaa itse selvää, ehkä vieraiden kanssa tällaisilla podcastipätkillä tai mitä tahansa, mutta mä koen, että mulla on myös paljon sanottavaa. Ja näitä kaikki tämmöisiä merkityksellisyyksiä ja kaikki semmoisia, että miten mä voisin kehittää mun tekemistä täällä tuben puolella niin kuin tämmöisten ihan normi foodis-videoiden lisäksi. Onko se sitten tämmöistä treenipäiväpodcastia vai mitä ikinä, mutta näitä mä oon paljon funtsinut ja mä en kovin helposti lähde tällaisia juttuja tekemään jotain uutta. Pitäisi monesti vaan nopeammin tulee joku juttu mieleen, teet sen ja kokeilee, mutta sitten tää on mulle niin tavallaan rakasta hommaa ja mä oon tehnyt tätä niin pitkään ja kasvattanut, että sit siihen tuleekin semmoinen kynnys, että ei kovin helposti lähde sit välttämättä mitään uutta kokeilemaan.
Mut joo, tässä sitä ollaan kentällä taas. Sinänsä same old, same old. Eli ei hirveästi ole mikään muuttunut. Vähän kävi vetää treeniä. Mutta tänään olisi tarkoitus puhua vähän muistakin jutuista. Ja jos tää treenipäivä body juttu jatkuu, niin varmasti kaiken näköistä juttua. Mutta ynnättynä koko homma, niin ehkä semmoista uuden suunnan, tai en tiedä uuden suunnan, mutta suunnan hakemista. Ja se on mun mielestä hyvä, se on semmoista kipuilua, se on välillä vaikeeta, kun miettii näitä juttuja, kun itsellä kuitenkin rakasta hommaa. Ja sit jos se rupeaa tuntua sille jotenkin semmoiselta liian toistavalta tai niinku tylsältä, niin sit se tavallaan surettaa vähän itteensäkin. Mut kyllä se sieltä sit aina kokeilemalla uutta ja näin, niin kyllä sieltä löytyy. Toivottavasti ehkä tämän kautta tai tästäkin varmaan seuraa jotain hyvää. Mennään yhteen isoon aiheeseen. Näin voisi varmaan sanoa. Luultavasti tässä on ollut otsikkonakin, eli rumpujen pärinää prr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 
Kuinka paljon niitä kommentteja on tullut? Jos jollain AI:lla tai jollain voisi laskea, niin puhutaan joka tapauksessa tuhansista. Ja jos sanotaan sitten 10 000, niin se ei varmaan menisi kauhean kauas siitä totuudesta. Musta vähän tuntuu. Jos lasketaan kaikki YouTubet, TikTokit, IG:t, mitä on tullut mulle ja sitten vaikka Gillassa messissä oleville tyypeille. Mutta se on, toisaalta se on, sehän on kiva juttu. Se on siisti juttu, että olette halunnut, että mä menen sinne pelaamaan ja näin. Ja mä en ole siihen ottanut oikeastaan mitään kantaa missään kohtaa. Mä selitän kohta miksi. Se on, kun niitä kommentteikin on tullut niin paljon, niin se olisi niinku hölmöä. Se menisi, se olisi niinku, mikä tää sanonta nyt on, huutoa tyhjille, mitä ikinä. Mutta se ei niinku tavoittaisi kaikki, joten mä ajattelin, että no ehkä me jossain vaiheessa tälleen yhteisesti avaan sitä asiaa. Mutta siinä ei ole mitään niin kuin kovin radikaalia, mitä ehkä voisi niin kuin luulla, koska joku voisi kelaa, että okei, miksi mä nyt en puhunut asiasta mitään, mutta oikeastaan syy on se, että turha vaan vastaa kaikille yksitellen. No, jätkien kanssa kyllä ollut puhetta aiheesta, eli olisi ollut monestikin mahdollisuus mennä pelaamaan sinne vaikka 9 peliksi tai testailemaan, ja siis se on ihan selvä homma, ja kiitoksia niin kuin siitä, kiva juttu, mutta mä oon tähän mennessä aina ystävällisesti kieltäytynyt, mä voisin nyt vähän kertoa, että mitä syitä siihen on ollut. Ei mitään niin kuin siis, ei mitään kränää ei ole tai mitään, siellä on monta tuttua kaveria ja näyttää ulospäin ainakin silleen, että siellä on huippuhyvä semmoinen yhteisöllinen meininki ja paljon niin kuin pelaajia, ketkä siellä pelaa, niin on löytänyt myös fudiksen niin kuin sitä kautta, mikä on sairaan siisti homma ja varmaan tuo joukkueen toiminta myös tuo ihan siis uusia pelaajia lajin pariin, mikä on siisti homma ehdottomasti ja sitähän samaa mä pyrin itsekin tekemään. Eli kaikki se niin kuin, mitä siinä Gillan ympärillä tapahtuu, niin sehän on tosi niin kuin innovatiivista ja siistiä. Tämmöistä niin kuin hyvää haippia suomalaiselle alasarjafutikselle. Eli siis ehdottomasti niin kuin tuplapeukut annan ja antaisin enemmänkin, jos vaan käsi riittäisi. Mutta syitä, miksi mä en ole sinne ainakaan vielä lähtenyt, mä oon, kuten sanoin, niin ystävällisesti kieltäytynyt, en ole pois sulkenut mitään, mutta ehkä nyt vähän pitkittänyt tota asiaa myös silleen, että en ole silleen, mitä mä nyt sanoisin, hirveästi edes ajatellut koko asiaa. Mä jotenkin koen, että kun se fudis on mulle, kuten tiedätte, ollut aina se juttu, mä oon tehnyt siitä oikeastaan 99% kaikesta sisällöstä, mitä mä oon mihinkään ikinä laittanut. Ja sit jos kyse olisi jostain vaikka, olisi joku padeliryhmä, käytös lätkiä padelia tai jotain tällaista näin, niin se olisi mulle ihan niin kuin no-braineri homma silleen, että mä voisin vaan mennä sinne ja käydä vähän lätkiä ja mennä kotiin ja miettimättä asiaa yhtään sen enempää. Mutta kun kyse on siitä periaatteessa mun leipälajista, niin mä uskon, että mä jotenkin niin kuin väkisinkin ottaisin sen homman aika tosissaan. Tai mä en tiedä siitä, mutta se veisi mut joka tapauksessa aika paljon energiaa. Mä uskon niin, koska mä en voi tehdä sitä, vaan mun aivot ei vaan anna tehdä sitä silleen. Sillä että käyn vaan hoitaa homma, joku matsi, treenit, mitä ikinä, vaan se väkisinkin veisi multa aika paljon energiaa. Ei välttämättä ihan älyttömästi aikaa, mä en tiedä kuinka paljon siellä on tapahtumia. Totta kai pitää sitoutua sitten peleihin, ainakin olisi positiivista, jos näin voisi tehdä. Mutta enemmänkin se energia ehkä, mitä se multa ottaa. Tänä päivänä mä pyrin siihen, että mä aika tarkkaan katon, että mihin mä käytän mun omaa aikaa ja sekä sitten sen myötä sitä energiaa. Sen takia mä en ole tämän Gilla joukkueen lisäksi mennyt myöskään hirveästi mihinkään tällaisiin matseihin, mitä on ollut. Jos on tullut jotain kyselyitä, niin mä oon ystävällisesti kieltäytynyt ja se on helpompi sitten silleen, kun ei ole hirveästi mennyt mihinkään, niin ei tarvitse erikseen selitellä sitten kaikille aina jotain, että miksi. Tai niin, ei tule itsellekään semmoinen fiilis, että mä kävin tuolla, mutta nyt mä kieltäydyn tästä, että olisiko mun nyt pakko mennä, koska kuitenkin aika on rajallista, mullakin on moni juttu, mitä mä teen mun arjessa ja sitten mä haluan tehdä myös
muita juttuja ja sit niinku tykkään elää kuitenkin silleen jossain määrin semmoista aika niinku rauhallista elämää. Eli sit kun on kaikkea sähällystä ja muuta ihan arjeskin, niin sit joku keskikesän viikonloppu lyön kiinni jonnekin fudispelille, niin tota, se kuitenkin vie sitä energiasta aina. Sitten mieluummin me saadaan olla mökillä kalassa. Eli tässä semmosia syitä kanssa. Mut kaiken kaikkiaan toi Gilla-jengi, niin sehän vaikuttaa tosi siistille hommalle ja jengi niin kuin nauttii siitä. Kyllä jos menisi johonkin jengiin, niin kyllä sen pitäisi olla semmoista, että siitä oikeasti nauttii. Se on hauskaa, siellä on semmoinen yhteisöllinen meininki, että en millään tapaa nyt viittaa niin kuin Gilla-jengiin, vaan ylipäätään, että jos se olisi jotenkin silleen älyttömän hampaa tirvessä ja siellä olisi jotain, niin kuin, että se porukka ei olisi vaan silleen hyvin hitsaantunut tai jotain, niin en todellakaan jaksaisi niin kuin silleen hönsämielessä mennä mitään semmoista vääntää. Mutta siitä on aikaa, kun mä oon viimeisessä joukkueessa kyllä pelannutkin, että A-junnun SM, mä silloin pelattiin FC Espoon kanssa. Mitäs siitä nyt on? Mä olin 18-19, kun mä jäin silloin pois, että siitä on kyllä aikaa, kun on viimeksi virallisia otteluita pelannutkin. No mut hei, tän podcastin nimi tuntuu jotenkin hauskalta sanoa podcastin. Mä en ole podcastia tehnyt. Mä oon pitkä haaveillut, että mä tekisin jonkinlaista podcastia. Mä en tiedä, onko tää alku sille vai mitä, mutta puhutaan nyt podcastista. Podcastista näin pohjan maalaa sitten. Ei se niin justiinsa millä nimellä sitä kutsuu. No mut joka tapauksessa homman nimi Treenipäivä, joten treenijutuista kuitenkin mä haluaisin puhua, on siis minä yksin tästä tai vieraiden kanssa. Mut omat treenit nyt tässä viime, sanotaan kuukausia aikana, aika paljon tullut tehtyä salitreeniä, tai siis tosi paljon, itse asiassa tosi paljon, mä oon hurahtanut siihen nyt. No mä oon salilla käynyt siis 15-vuotiaaksi asti, vaikka nyt välttämättä palasta näkiskään, mutta se on ollut semmoista hyvin niinku, no siinä on aina ollut silleen tavoitteellisuus, ehkä niinku kaukana on tullut tehtyä vähän niinku sinne päin, mä oon nyt tykännyt siitä hommasta kyllä tosi paljon, mutta nyt mä oon tehnyt sitä silleen vähän järjestelmällisemmin, mutta samaan aikaan, niinku totta kai, kyllä koittaa vähän pattia kasvattaa, mutta silti mä vedän aika paljon kaikkea lenkkiä muutenkin ja fillaroin ja juoksen ja teen kaikkea tällaista kardiomeininkiä. Tykkään siitä myös ihan yhtä paljon. Ja foodikset siihen mukaan luettuna. Niin tota, mitään semmoista niinku älytöntä möykäräkuntoa olla hakemaskaan. Mutta se on sairaan hyvää hommaa jotenkin. Se on niin aivot narikkaa hommaa. Ja sit tulee joka kerta liikuntaurheilu. Tästä on paljon tullut puhuttuukin, mutta tulee varmasti jatkoskin. Kuin hyvä fiilis siitä tulee. On se sitten se salitreeni tai mikä. Mutta jotenkin siinä niin se veri, kun lähtee kiertämään ja sitten tulee niitä tuloksia ja se motivoi entisestään. Se on sairaan hyvä homma ja siinä pääsee myös, tai joutuu itse asiassa, jos sitä kehitystä halajaa, niin joutuu myös ylittää itseensä kerta toisensa jälkeen. Se on ainakin toivottavaa, niin se antaa hyvää haastetta, mutta sitten kun siihen tulee semmoinen rutiini, niin ei sitä edes niinku mieti, että lähteekö sinne salille, vaan se vähän niin kuin meet. Ikinä ei ole tullut semmoista, että mä oon kääntynyt siinä saliovella takaisin. Tai on se sitten lenkki tai mikä tahansa, että mitä enemmän tekee, mitä enemmän siitä saa rutiinia, niin sitä helpommaksi se muuttuu. Ja mulle se on elämässä niin tärkeä juttu, että niinku, jos mulla on vaikka huono päivä tai jotain, niin siis mä tiedän, että se tulee olemaan tuplasti huonompi se päivä sinne saakka, kun mä menen nukkuun, jos mä en käy sitä treeniä vetämässä. Tietysti on ne aikansa ja paikkansa sille, kun niitä lepopäiviä täytyy pitää, mutta treenipäivä, se on lähes tulkoon joka päivä itsellä. Ja mikä nyt sitten treeniksi lasketaan, että no joku kävely, no jos se on pitkä kävely, sanotaan joku pari tuntia, niin kyllä mä sen nyt sitten voisin treeniksi laskea, mutta sillä ei ole mitään nyt niinku mulle silleen merkitystä, että minkä mä nyt lasken treeniksi vai en. No kyllä mä sen salilla käyn, vedän joku hyvän fudistreeni, se on treeni, mutta enemmänkin se, että pysyy aktiivisena, pysyy liikkeessä, sen tuntee kropassa ihan fyysisesti, sen tuntee mielessä ennen kaikkea myös, kumpi sitten johtuu kummasta. Nämä on mielenkiintoisia kysymyksiä, mutta henkinen, fyysinen puoli, liikunta on siis niin kuin ihan ykkönen siinä itselle ainakin. Siihen sitten kun yhdistää vielä jokseenkin järkevä ravinnon ja unen kanssa, mikä ei aina ole kovin helppoa välillä semmoisista nukahtamisvaikeuksista ehkä kärsii. Etenkin jos on paljon jotain asioita mielen päällä, niin se kärsii ja se myös huomaa sitten kaikissa liikunnassa, urheilussa, sun muussa, jos tulee pidempiä ajanjaksoja, että nukkuu vähän huonosti. Itse asiassa nyt on ollut mulla vähän aikaa jostain syystä, mä en tiedä, joku viikko, pari, silleen nyt viimekin yönä, että mä yhtäkkiä herään, joskus, en mä kattonut kelloa, mutta varmaan tämän 4-5 aikaa. Sitten jotenkin niin kuin lähtee aivot kelaa tai juttuja, sitten tulee semmoinen ärsyttävä joku, ei tiedä, puoli tuntia, tunti. Se on semmoista ihan niin kuin koiraunta, ei tule mitään.
ja sit koet saada unen päästä kiinni ja sit kun herää aamulla, niin on semmonen suhina, tiedätte, ketkä tiedätte mistä puhun, semmonen korvis vähän suhisee ja semmonen sairaan ärsyttävä fiilis. Ja sit se jossain vaiheessa toivottavasti tasaantuu, kun saa taas sitä nukkumista vähän paremmaksi, mutta noi on sairaan ärsyttäviä tommosia jaksoja. Musta tuntuu, että toi on mulla semmoista jaksottaista. Nyt mulla on ollut kyllä pitkään silleen, että on nukkunut tosi hyvin, mutta välillä tulee semmosia huonompia jaksoja. Varmaan vaikuttaa siis tosi moni asia, ja jos on paljon jotenkin niinku mielenpäällä tai juttua, niin kyllä se sitten vaikuttaa aina. Mutta joo, uni, super tärkeetä. Ja no eilen olikin siinä vähän väsyksessä, oli toinen vähän huonompi yö, sitten mä ajattelin, että vitsi, että kävin vähän testauttaa tänä aamulla itseäni verikokeissa, katsotaan, että mitä ne oikein sanoo. Enemmänkin voisi kyllä käydä tolle, varsinkin tulee liikuttuu paljon, niin siitä voi olla, niin kuin varmasti onkin. Saa joko huomata, että okei, voisi vähän jotain parantaa, tai joku näyttää silleen, että voisi asioita tehdä paremmin, hyvä juttu. Tai sitten jos näyttää, että kaikki kondiksessa, niin toisaalta sekin on hyvä juttu, hyvä semmoinen mittari, että okei, teen asioita oikeaan suuntaan, jatketaan samaa mallia. Mutta joo, mielenkiintoista nähdä, että mitä sieltä oikein löytyy, löytyykö mitään. Mutta joo, mulla on oikeastaan semmoinen viikoittaiset liikuntarutiinit, niin tosiaan kuten tuli sanottua, niin sali tulee käytyy varmaan joku semmoinen, kyllä melkein joka päivä tulee niinku ovista sisään mentyä. Että sitten on semmoisia päiviä, että mä teen jotain tosi kevyttä, mitä mä nyt lasken semmoiseksi niinku lihaskuntotreeniksi välttämättä. Sitten tulee venyteltyä siellä paljon, oikeastaan joka treeni loppuun pyrin, tai vähintään joka päivä. Siitä tulee semmoinen vetreolo, tiedä sitten, että kuinka paljon siitä niinku hyötyä on. Kyllä mä koen, että siitä mulle itselleni on ollut hyötyä. Sitten kaikki tommonen lenkkeily, ei ole mitään tiettyä määrää viikossa. Silleen vähän, että miten sopii aikatauluihin ja muihin treeneihin. Kyllä mä aina siellä salillakin mä juoksen joka kerta tai vähintään fillaroin 20-30 minsaa joka ikinen päivä. Että siinä kun tulee hiki, niin siitä niinku poistuu jotain kehosta ja siitä tulee sairaan hyvä fiilis ja muutenkin semmoinen skarppi fiilis. Että se ei sovi mulle, että mä nostan pelkästään sitä punttia. Siitä ei tule niin hyvä fiilis. Sitten foodikset sen lisäksi tulee vedettyä noita vetotreenejä, erilaisia kikkailutreenejä, välillä jotain teguilua. Ja sitten kanssa aina samalla, kun täällä kentällä on, niin tulee joku semmoinen, no, spurtteja vedettyä ja semmoista, niinku, semmoista vähän niin kuin mitä voisi kuvitella, että futarit tekee omatoimisia treenejä. Mä niinku dikkaan myös tehdä kyllä semmoisia, vaikkei missään joukkueessa nyt pelaakaan edelleenkään, niin kyllä. Niitä on mun mielestä silti hauska tehdä semmosia pelinomaisia treenejä ehkä. Ei välttämättä mitään semmosia diagonaalijuoksuja täällä ja yksin syöttää jostain penkistä syöttö kolmannelle. Mut semmoista niinku sanotaan missä saa kroppaa rikki ja saa haastettua itsensä fyysisesti, niin kyllä mä dikkaan semmoista tehdä. Pyöräily kans tykkään tosi paljon. Mahtava tapa nähdä uusia maisemia. Se on aina hienoa, jos on ulkona lenkillä tai fillari lenkillä, juoksee tai fillaroi. Tulee semmosia hetkiä, että eksyy. Sä oot vähän niinku tutulla seurulla, mutta sit sä eksyt vahingossa. Ja sit sä oot, vau, täällä on tän näköistä. Mä tykkään tosi paljon Helsingissä kaupungissakin, niin ihmetellä kaikkia rakennuksia, kävelee siellä ja mä ihmettelen sitä ympäristöä. Ja fillarilla näkee kans lyhyemmässä ajassa paljon enemmän, että se on mahtava homma. Mut pöllittiin fillari tos muutama viikko sitten. Se kyllä vähän harmitti, ainahan totta kai tommonen harmittaa. Se oli ihan hyvä fillari, eikä se nyt ihan ilmanenkaan ollut. Mutta se lähti tosiaan kävelemään niin sanotusti, toivottavasti meni hyvälle omistajalle. Kyllä mä aina vähän tsekkailen tuolla, kun mä menen, että jos näkyy samanlainen, niitä ei nimittäin, en ole ikinä nähnyt kellään samanlaista. Sen kyllä huomaasti, jos jollain on. Mutta nopeasti uutta mankelia alle, pääs fillaroimaan taas. Se on sairaan hyvä homma. Mulla on itse asiassa kaksi kertaa mulla pöllitty fillari. Toinen oli, mikähän vuosi on ollut, 2016, ehkä 2015. Mulla on semmoinen kuva, mä voin laittaa sen tähän, jos mä löydän sen tuolta jostain, mutta me oli viikonloppu, se fillari oli pöllitty silloin ja mä tiesin se. Sitten mä olin kaverin kanssa lähes junalla, me oltiin menossa keskustaan silloin ja sitten mä katsoin, että vitsi, että tuolla niinku juna ulkopuolella yksi laituri siinä välissä, sitten siellä istuu joku jäbä, mun fillarin kanssa. Ja siinä oli se lukko vielä silleen, että mä huomasin, että se oli mun pyörä. Sitten mä olin siinä, se reaktio oli varmaan hulvaton, että miten tää on mahdollista. Sitten
kuten siitä kuvasta näkyy, jos mä se tuohon löydän, niin siinä on finkku pystyssä. En tiedä mitä sit on itse näytetty, onko näytetty jotain, mutta muistan vaan, että oli sairaan huvittava tilanne ja siitä jäi nyt sit se muisto, että siellä on kuva, kun jollain random jäbällä on mun fillari. Olisiko halunnut Huopalahden juna-asema. Mutta tällä jälkeenpäin ajateltuna, niin hyvä, että lähti kävelemään, koska toi on hauska story ja siitä on toi kuva vielä tallessa. Niin, ei yhtään haittaa. Mutta joo, kyllä niinku, tää liikunta ja kaikki siihen liittyvä, siihen liittyy niin paljon. Kaikki niinku tää palautuminen, älyttömän laaja aihe. Ei välttämättä se kaikista niinku mielenkiintoisia aihe ainakaan nuorimmille kuuntelijoille, mutta se on oikeasti, siihen liittyy paljon. Ja sit, kun mä oon nyt 26-vuotias nuori mies edelleen, mutta kyllä se niinku huomaa, että siinä voi tehdä asioita huonosti tai sitten hyvin. Etenkin kun mäkin liikun aika paljon. Kaikki semmoinen kiinnostaa paljon. Ja no, liittyy myös siihen, että kaikki ravintojutut kiinnostaa tosi paljon. Liikkuminen itsessään, erilaisen treenin muodot. Ja näistä olisi kiva myös puhua tälleen enemmän ja sitten myös vieraiden kanssa, joten vierasehdotuksia mielellään laittakaa mulle täällä YouTubessa. Voi laittaa kommenttikenttää, voi laittaa IG, DM:llä, ihan missä tahansa. Ja mahdollisuuksien mukaan otetaan sitten tällaisia tyyppejä. Voi olla jonkun siis alan, ravitsemusalan joku ammattilainen, tai voi olla mielellään myös joku ihan tietty henkilö. Urheilijoita, futareita, eri lajien huippuja, ihan ketä tahansa. Katsotaan, että mitä saadaan tehtyä. Mutta joo, kaikki tuommoinen kiinnostaa tosi paljon. Välillä voi vähän ohi aiheestakin, ei tämä niin vakavaa. Se on myös, ei se elämä pelkkää sitä treeniäkään ole. Ja urheilun tekeminen yhdistää, niin voi tulla muutenkin hyvin storeja. Kyllä. Täällä on mukava lämmin päivä. Musta tuntuu, että mä otan tässä vielä pientä takakenoa, nautiskelen hetken aikaa. Lähden himaan syömään, rupeaa vatsakurniin. Treenipäivä, jakso 1, rupeaa olemaan tässä purkissa. Pistäkää fiiliksi tänne alle, ehdotuksia, kaiken näköistä peukkua videolle, katsotte YouTubesta. Kiitos paljon, toivottavasti palataan asiaan pian. Ja muutenkin videoehdotuksia ja muuta voi heittää tänne. Oli kiva höpistä ja toivottavasti viihdyitte tämän hetken hyvin mun kanssa. Mennään seuraavalla kerralla. Se on moro.